Itsestä saa aina leikkikaverin. Ja sen kanssa voi jutella maailman asioista. Paris kertoo myös viimeiset juorut Kyöpelin vuoresta. Kun aurinko laskee ja sininen hetki saapuu, noidat palaavat kotiin. Muskottiäiti on myöhässä, kuten aina. Tämä yö on vuoden jännittävin yö. Ei vain siksi, että on pääsiäinen ja noidat sytyttävät ison rovion, vaan myös siksi, että on Mimosan syntymäyö. Muistaakohan muskottiäiti sen? Voi ei, mitä minä teen? No niin. Ei saa katsoa. Mutta jos minä teen näin, arvasinhan minä. Jestas. Ja niin. Sitten vähän sitä. Ja sitten vähän tätä. Jukra. Jestas. Mitä tästä tulee? Ei hassumpaa. Mimosa ihmettelee, tuleeko hänestä ehkä tänä syntymäyönä iso noita. Sä kasvoit neito kaunoinen isäsi maajassa, kuin kukka kaunis suloinen vireellä nurmella. Kuin kukka kaunis suloinen vireellä nurmella. Syntymäyölaulu. Syntymäyökakku. Jättiläismustikoita. Oikea kahvipannu. Ja oikea kissa. Miau miau. Miau miau. Miau miau. Congratulations. Nyt Mimosa on iso noita, luutineen, kissoineen ja kahvipannuineen. Nyt on kiire. Meillä on syntymäyö kekkeli. Mitä minun piti tehdä? Ai joo. Noi ei, unohtui taas. Mikä stressi? Sä kasvoit neito kaunoinen. Paristuvia kutsukortit Kyöpelin vuoden sukulaisille. Mimosa kastaa kissansa heti mämmiksi, koska mämmi on parasta, mitä hän tietää. Mimosa lähtisi mielellään keskustaan lentämään pääsiäiskokon ympäri, mutta ei käy, kun tulee vieraita. Sieni pieni, patti patti, peittoon keittoon. Mimosa on niin iloinen, koska hän on saanut kaiken, mitä on toivonut.
Rouskutäti on saapunut. Moi. Minä olen ensimmäinen vieras ja annan hienoimman lahjan. Rouskutäti ei lotkauta korvaansa Mimosalle, joka kertoo mitä on saanut syntymäyölahjaksi. Toinen vieras, Seitikki serkku, on niin ujo, ettei uskaltaudu sisälle. Heti kun joku vilkaiseekin Seitikki-serkkua, hän vaivautuu ja yrittää tekeytyä näkymättömäksi. Seitikki-serkku taikoo lahjan Mimosalle, mutta kuiskaa taian niin hiljaa, että saa tajutuksi vain tyhjän laatikon. Haluatko nähdä, miten lennän? Mimosa kysyi. Mutta serkku on niin hämillään tyhjästä laatikosta, että vaan toivoo, ettei kukaan näkisi häntä. Viimeinen vieras, Haperokummi, ei löytänyt ovea. Hän vetää hattunsa silmille aina kun lähtee kotoa, koska hän ei halua nähdä millaista toisilla on. Kukaan ei osaa laittaa niin hyvää ruokaa kuin minä. Haperokummi ihastelee. Olen oikea ruokataipuri. Oi voi, miten ihanaa mämmini on. Katso, olen saanut muutakin, Mimosa sanoo. Ei. Emmekö voisi lentää minun luokseni? Voisin näyttää siellä todella hienoja tavaroita. Kukaan ei katsele Mimosan lahjoja. Muskottiäidin yrttijuoma saa vieraat pälpättämään vielä kovemmin ja pitämään puheita itsensä kunniaksi. Minä olen... Ajatella, kun minä olin Mimosan ikäinen, lensin ympäriinsä luudalla. Ja minä kerroin jo pienenä hauskimmat tarinat ja löysin suurimmat mustikot. Muistan, että minä jo Mimosan iässä melkein onnistuin taikomaan itseni näkymättömäksi. Ja tajoinhan minä melkein kissanpennunkin. Niin. Olemme viimeiset oikeat noidat. Lauletaan sen kunniaksi. Tänä yönä onni suosi rohkea. Tänä yönä noidat syttyy loistamaan. Tänä yönä hurmaa juoman makea mukeissa. Yön riemut ottaa, tytöt ottajat.
missä sinä olet? Tänne pöydälle esittämään, mitä osaat. Haluamme ohjelmaa. Noidat eivät saa olla ujoja. Noidat eivät saa olla ujoja. Heidän pitää kuunnella, mitä puhutaan. Ja katsoa ympärilleen niin, että he osaavat sitten tehdä hienoja noita temppuja, niin kuin me. Mimosa on kadonnut. Noidat etsivät Mimosaa kaikkialta. Kissatkin ovat kadonneet.